All right, hyvä. Aloitetaanpa saman tien. Eli tervetuloa Sheriff's Anvilin armorinteko-luentoon. Turha mun on tässä varmaan todeta, että minä olen se sheriffi, mutta tulipa nyt mainittua. Ja tuossa on minun tech priesti, jota on joskus tullut mun Facebookissa kehunut. Hänen ansiostaan saadaan tämmönen, mä en näistä teknologiasta tiedä mitään, mutta käsillä mä osaan jotain rakentaa. Okei, elikkä pistä seuraava. Joo. No niin. Eli mä oon, lyhyesti kerron vähän omaa taustaa. Mä oon ammatiltani lastenohjaaja ja mulla ei ole minkäänlaista kokemusta muotoilusta tai muuta semmosesta. En tiedä oikeastaan ompelemisestakaan paljon mitään, mutta muuta kuin sen, että neulalla ja langalla jotain. Ja tuossa nyt näettekin minun ensimmäisen kossin vuodelta 2009. Se ei ollut mitään muuta kuin vähän jääkiekkosuojia jostain kirpparilta ja pistetty hopeaspreitä ja se oli siinä. Ja varustellekasta jotenkin vanhaa militarikamaa. Mutta ensimmäinen kossi on aina ensimmäinen kossi. Mutta miten mä oon tähän sitten päätynyt? Mä oon hyvin monta vuotta, itse asiassa mä en edes tiedäkään kuinka monta vuotta mä oon haaveillut Space Marine kossista, koska minä olen fanaattinen Space Marine fani. Ja kun kuulin cosplayaamisesta jotain silloin 2005, niin Space Marine oli ensimmäinen asia, mikä mä mietin, että tämän mä haluan tehdä. Mut sitten olikin, että miten mä sen teen. Okei, tämä oli vähän. No, siinä sitten pähkäätiin pitkän aikaa ja ruvettiin sitten aloittaa pienestä. Alright, eli lähdetäänpä heti siitä, että mitä sä tarvitset, kun sä rupeat kyhäämään cosplay-armoria, paperia. Sitä kannattaa olla hitsisti. Joko siihen, että sä ensin sä luonnostelet, sitten sä suunnittelet, tai sitten jos sä löydät netistä niin kuin minäkin, pepakurakaavat. Se tarvitsee tosi paljon paperia, ne pepakurakaavat. Että tähänkin meni varmaan 200 arkkia, en oo varma, ehkä, mahdollisesti, mutta paljon sitä meni. Kyniä, teippiä, leikkuualusta, kaavoja ei kannata ruveta saksilla leikkaamaan, koska sit se voi mennä semmoisella kunnon kirurgiveitsillä saa leikkuualustan ja ehkä viivottimenkin avulla jämpti leikkuu viiva. Solumuovi. Eli tämä on se päämateriaali. Tämä on 10 milliä paksusta. Kypärää mä oon käyttänyt 6 millistä paksusta. Ja proppeissa on muistaakseni kans 10 millin paksusta. Ja siinä se 150 senttiä pitkä, 10 metriä leveä ja se loppui tämän kanssa kesken. Onneksi mä löysin kaverita sitten lisää, niin en ollut enää hätää kärsimässä, vaan sain tehtyä loppuun asti. Ja täällä minun tech priestillä on sitten evafoamista tehty armori. Se on paksumpaa, se on jäykempää, jämptimpää, huomattavasti helpompaa käsitellä kuin tätä. Mutta tuota saa aika pienissä erissä, niin mun oli pakko ottaa tuommoinen rulla, että jossain oli pakko vähän säästää rahaa. Koska me lastenohjaajathan tienataan ihan helekkarin paljon. Muuta, seuraavalla sivulla on siitä evafoamista kuvaa. Joo, seuraavassa kuvassa on evafoamista kuva. Softis, jos sä haluat tehdä pienempiä, ohuemman näköistä armoria, se käy myös. Mutta se vaatii vähän enemmän pintakäsittelyä, että se pysyy ja kestää sitten käyttöä. Kuumaliimapistooli. Kuumaliimaa menee sitten tosi paljon. Joku on sanonut, että kuumaliima puhaltimella kun vähän reunoja sulattaa ja sitten pistää ne toisiinsa kiinni, niin se pitäisi toimia. Mutta mä en oikein siihen uskonut, joten minä sijoitin tosi paljon rahnaa sitten kuumaliimaa, mutta kuumaliima nyt oli onneksi, se on edullista. Eri keepperi. Kun minä olin saanut nämä osat kasattua, niin mä käytin eri keepperiä, eli siis puuliimaa. Tähän meni 6 litraa. Vaan. Ja jos olisin tiennyt tämän plastitipin,
No itse asiassa minulle kerrottiin plastidipistä ennen kuin mä rupesin eri keepperöimään. Mutta kun se eri keepperi maksoi about melkein 10 purkki. Ja mulla meni pohjamaalaamiseen, pelkästään pohjamaalaamiseen melkein 10 spraykurkkia. Jouduin vähän olemaan piti, koska no syyn jo kerroinkin. No niin, ja sitten kun mä olin nämä peittänyt eri keepperillä, tätrännyt sen hurjat 6 litraa löks, niin sitten tuli kessovaihe. Kessoa meni 3 litraa proppeihin ja pukuun. Kesso on semmoista, jos joku ei tiedä mikä kesso on, niin taiteilijat käyttää sitä pohjamaalina kangastauluihin. No minulle kun minä mietin sitä vaihetta, niin minä sain vihjeen, että kessoa. Eli minä olen saanut tämän puun suhteen kokeneemmilta puuntekijöiltä vähän ohjeita. Joten jos täällä on joku minua pätevämpi, niin saa sitten kyllä luvan ruveta pätemään, kunhan antaa minun puhua asiani loppuun. Kiitos. Jatketaanpas. Pensselit siveltimet, niiden avulla läträtään ne kerrokset päälle ja maalataan yksityiskohdat ja niin edespäin. No spraymaalit jo mainitsinkin, samoin spraylakka. Suosittelen lakkaamista, kannattaa laittaa aika tuhdisti ihan varmuuden vuoksi. Sitten poluuretaanivaahto. Sitä mä oon pistänyt tänne sisälle, koska olen tämmöinen rimpula. Jos olisin lihaksikkaampi, niin en välttämättä tarvitsisi tämmöistä poluuretaanivaahtoa, mutta minkäs minä geeneilleni mahdan, niin pistin poluuretaanivaahtoa sisälle, se laajenee sopivasti, sitten vähän veistelin, että jalat mahtuu, kädet mahtuu, eikä hirveästi höysky. Joo, ja jätskipuikkoja, eli saa puvun tekemisen kanssa saa myös herkutella, jos haluaa. Tässä tämä ritilä, tässä kypärässä jäätelöpuikoilla. Itse asiassa lapset tuolla yhdessä yksi mun työpäivä oli tämä puku päällä, niin ne laski, että mä olin käyttänyt 26 jäätelöpuikkoa. Namnam. Mutta niillä saa tämmöisiä hyviä ritilöitä, jos teidän armorissa vaaditaan semmoista. Ei tarvitse ostaa mitään grilliverkkoa tai rautaverkkoa. Jätskipuikkoja leikkaa vaan sopivan mittaisiksi ja maalaa metallimaalilla, niin that's it. Ja mitä sä erityisesti tarvitset? Pitää olla unelma. Unelma siitä, että minä nyt teen sellaisen kossin kuin minä haluan. Asennetta pitää olla ja kärsivällisyyttä. No minulla ei aina sitä kärsivällisyyttä ja malttia ollut, varsinkaan kun mä kuumaliimalla kasasin. Emäntä voi todistaa sen, että ärripurrit lensi ja armorin paraset lensi pitkin seinää ja oli se vähän turhauttavaa. Mä muistan, kun hartiasuojien suhteen kuumaliima. No niin, mä oon pitänyt tätä jo 2 minuuttia kiinni. Sitten emäntä vaan, annas kun mä 4, 5. Kuis sä teet tuon? All right. Seriffi. Tai sitten miten minun kohdalla. Joo, suojahanskat myös, sitä ei taida tuolla olla, mutta suojahanskat sen takia, ette te polta näppejänne. Kuuma liima on poppaa tavaraa. All right, seuraava. Kangas. Joo, valitaan. Et pääse kankaasta eroon, kun sä teet armorkossia. Koska joutuu näitä nivelleitä ompelemaan yhteen kankaalla. Jos keksitte paremman konstin, niin kertokaa minulle. Olen avoin uusille ideoille. No neuloja. Joo, nuppineuloja. Sitten niitä neuloja, joilla ommellaan. Ompelukone ei ehkä tähän. No, jos löydätte oikein kunnon jentti ompelukone, joka menee foamista läpi, niin kertokaa mullekin. Paitsi että no, ei se ehkä suojella aika mahdollista. Okei. Ja lankaa. Mikä? Cool. Okei. Ja lankaa. Sitä kannattaa hamstrata, koska mulla meni tähän yli 200 metriä lankaa tähän. Elektroniikka, no se on taas sitten se asia, mitä mä en osaa. Mulla oli nimittäin, täällä on ledivalo tässä kypärässä, mutta ylläri onnistuin hajottamaan sen virtajohdon, niin eipä toimi enää. Eli jos et osaa käsitellä elektroniikkaa, niin hommaa semmonen ystävä, joka osaa.
mistä tätä materiaalia saa? Rautakaupat, kangaskaupat, Kärkkäinen oli hauska, kun mä menin nettiin justiinsa siinä päällystämisvaiheessa, että joo, että millä päällystät solumuovin kestäväksi? Myyjä oli, että mitä? Sitten mä sanoin, joo, kun mulla on tämmönen sortus. Okei, sä oot ensimmäinen, joka tulee tämmöistä kysymään. No ei sitten, ei jos sitten mun jälkeen tulee varmasti moni muukin kysymään samaa, kun mä tämän projektini saan tehtyä. No joo. No, Vahtomuovinet, sieltä mä hommasin sen järkyttävän solumuovirulla, mutta Eva Foamia löytyy treenimatto nimellä Pirtemasta. En nyt hirveästi rupee tässä ajan takia kaikkea yksityiskohtaisesti kertoa. Jos on kysyttävää, niin tulkaa luennon jälkeen mun kanssa juttelemaan, niin mä vastaan kysymyksiinne. Okei. Fantasia-peleissä tuli hyvin paljon käyttöä, kun mä tein tätä pukua, koska niillä oli tämän väristä spraymaalia. Ja joudun joskus jopa tilaamaan niiltä, että tilatkaapas pari purkkia lisää. Joo, alkoi jo niinku tulla tutuksi, että kun tulin sinne, niin oli, että joo, siellä on tilattu pari purkkia, vissiin taas, että joo. Kyllä. Seuraava. No niin, mitkä helpottavat ja auttavat projektiasi? Koska silloin kun mä ajattelin tätä marinepuun tekoa, silloin vuonna kivi ja keppi. Silloin joku ihmiset rupes kyhäs tämmösiä niin lasikuidusta. Ja mä en edes tiennyt, että mistä lasikuitua saa ja mitä se on. Mutta nyt on onneksi teknologiakin parantunut, että on tullut se pepakura. Jotkut tekee innoissaan kaavat ja sitten on hei, yes. Elikkä tietokone. No, minulla ei ollut tietokonetta, mutta mun TechPriestillä on tietokone. No ei ole mulla tulostinta, mutta TechPriestillä on tulostin. Elikkä tässä vaiheessa tulee tämä hyvä ystävä, jolla on tietokone ja tulostin, elikkä minun TechPriest, että jos teiltä puuttuu tämmöisiä asioita, niin hommakkaa tuollainen TechPriestin kaltainen ystävä. No Pepakura-ohjelma. Joo, no se oli siinä mun miniläppärissä, joka hänin tuskin lähtee enää käyntiin. Jaksaa Pepakuraa pyörittää, mutta minä en osaa käsitellä Pepakuraa, niin minulla on tämä TechPriest, joka osaa. Mutta nää käytit siinä kokoamiseen, että tiedät mikä palanen menee mihin. Joo, hyvä. Eli Pepakura-ohjelma, se on sen verran kätevä, että se auttaa sua siinä palapelivaiheessa, että mikä osa menee mihinkäkin. Sen takia Pepakura on tosi kätevä. Ei tarvitse päättää, että joo, meneekö tää osa tähän vai tää vai. Voi vaan, että joo, tämä osa. Joo, menee tuohon, joo. Tää onkin helppo. Alright, seuraava. No niin, ja tässähän nyt jo mainittiinkin tuo unelman, tahdon, asenteen. Elikkä mulle on kerran joku sanonut kehu tätä mun pukua ja sanonut, että mäkin haluan tehdä tämmösen. No, miksi et tee? No en mä tiedä, kun ei oo aikaa, ei oo oikein rahaa. Oisit vaan suoraan sanonut, että sulla ei oo tarpeeksi tahtoa. Koska jos tahtoa on, silloin ei oo aika eikä rahakaan estä. Mulla meni tähän pukuun 300 €. Ja mä en sitä kaikkia en kerralla tietenkään pistänyt tuhlaamaan. Mä käytin semmosen vuoden. Vuoden verran aikaa, vuoden verran säästää rahnaa, mut siinä vuodessa mulla olikin vaan 66 työpäivää. Oli pakko pitää välillä luovia taukoja, ettei mene ihan tiilintaalia lällällää. Ja tuossa on hyvä esimerkki TechPriestiltä, että miksi maltti on valttia. Tämä vasemmanpuoleinen on vähän hätäisesti tehty. Laiskasti. Ja sitten on viimeisen päälle tehty tuo oikeanpuoleinen ja tuolla näettekin sitten tuon hienon lopputulokseen. Ne on samaa kokoa molemmat. All right, ja seuraavaa kehiin. Paljonko meillä on vielä aikaa? Sulla 45 minuuttia. No niin, hyvä. No niin, ja miten homma etenee? No, tässä kuvassa näettekin niitä kaavoja. Eli Pepakura-kaavat tulostettu. Sitten niitä on luettu leikkaamaan, lajiteltu. Joissakin Pepakura-kaavoissa voi olla niin, että jos on se osa molemmin puolin samanlaiset osat, niin kannattaa
siinä edellisessä, siinä taisi erottaakin siitä. Joo. Eli R-side vaan flipata, niin se tulee left side. Eipä sitä oikein erota, mutta kyllä siellä näkyy tuommoinen musta siellä jotakin pikku kärpäsen papanouta näkyy, niin ne on justiin niitä merkintöjä, että tää on oikealle puolelle ja tää on vasemmalle puolelle. All right. Joo, ja nyt onkin sitten tämä kaavaleikkelyvaihe käyty nyt läpi. Seuraava. No suunnittelu. Elikkä nyt hypätään vähän ennen sitä pepakuraa. Elikkä jos et löydäkään jostakin hahmosta, et löydä pepakura-kaavoja, sitten vaan suunnittelemaan. Tää on mun seuraavan vuoden pukuprojekti War Machineista High Exemplar Creos. Ei haittaa jos et tiedä. Mutta tässä kun en ole löytänyt kyseisestä hahmosta, en ole löytänyt pepakura-kaavoja vielä, niin mä oon ruvennut piirtämään. No mulla on semmonen pikku-ukko onneksi kotona mallina, niin mä oon sitä vähän pyöritellyt ja katsonut, no tuo hartiasuoja tuommoinen. Ja katsonut netistä kuvia. Niin jo, anteeksi mä oon vähän tämmönen häröpallo, että mä loikkaan takaisin siihen inspiraatioon. Kirjallisuus, musiikki, katsot YouTubesta. No voitte varmaan arvata, mitä minä olen lukenut, mitä minä olen YouTubesta katsonut ja minkälaista musiikkia mä oon kuunnellut, kun mä oon tätä tehnyt. Jep. Elikkä hakekaa semmoista, mikä pitää sitä intoa yllä. Mä jopa kuuntelin semmosia CD-tä, missä tämmöiset menestyneet ihmiset puhuvat, miten he ovat menestyneet. Ei liittynyt pukujen tekemiseen, mutta se antoi tarmoa. Joo, ja kokeilemalla oppii. Tää on mun 6. kossi, niin ne edelliset kossit oli justiinsa sitä harjoittelua, että miten materiaalia käsittelee. Vähän niinku koko ajan nostettiin rimaa korkeammalle. No niin, nyt ollaan ne kaavat, pepakurakaavat leikattu ja nyt ne on sitten tussilla kopipastetettu evafoamiin. Siinä taitaa olla mun halokossin kypärästä palasia ainakin ja jotain muita armor-palasia, mutta chestiä taitaa olla ynnä muuta, mutta pikkuhiljaa siitä sitten leikkaamaan. Mä itse en niin hirveästi tykkää siitä Pepan kauhean leikkaamisen ja kopiointivaiheesta, niin mä halusin, että ne ensimmäisenä pois alta, niin sitten voi rauhassa leikata noita palasia ja kasata sitten kun ehtii. Jokainen tyylillänsä. Missä on tähän terävät veitset, vaihtoterävät? Joo, niihin veitsin hommatkaa ehdottomasti vaihtoteriä ja älkää uhraako parhaimpia saksejanne tähän, koska evafoami kuluttaa teriä ihan sikana. Eli semmonen mattopuukko, josta voi aina katkaista terän, kun se on liian tylsä. Ja niitä lisäteriä sitten hommata, koska niitä teriä sitten menee. Ja jos on liian tylsä, niin leikkausjälki on ruma. Alright. Seuraava. No niin. No niin, tässä nyt näettekin vähän vaiheelta tämän Space Marine-kuvun kanssa. Eli kun on niitä osia kasannut, niitä on välillä vähän hyvä sovittaa ja kokeilla, että voi sitten vähän funtsailla, että mitenkä nämä yhdistää. Onko nyt sopivan pituinen, sopivan paksunen, että tässä vaiheessa nimittäin voi vielä tehdä korjauksia ja parannuksia. Sen takia kannattaa sovitella. All right. Ja kannattaa, niin kuin se, mä sanoin sulle tämä halopuun kanssa, että tehkää käytä kaulaosaa, että tulee varmasti oikein kokoinen, ei tarvitse koko chestia tehdä uudestaan. Joo, Tech Priest justiin tuossa huomaattiin, niin kuin tuossakin voi halokossissa, tässä kossissa on hyvä testata ensin se kaulaokka, että pää menee siitä hyvin. Koska nyt on helppo vielä tehdä muutoksia, jos ei se pää siitä mahukka siitä aukosta läpi. Arvaa vaan, jos sulla on puku valmis ja sitten se ekaa kertaa sovitat sitä. Ei mene pää läpi. Sinne meni puoli vuotta hukkaan. Ja hitsistiin rahaa. Eihän semmonen pännis. Voidaan se toki myydä eteenpäin ja toivoa, että saa pikku tienestit siitä. Tai toinen sitten se
minun eka kypärä. Joo, kaveri Techpriesti teki aluksi kypärän liian iso. Se oli semmonen... Se istui tässä päällä silleen, että kun päätä käänsi, niin kypärä ei liikkunut mihinkään. Se vaan istui tässä niinku päällä. No sai ainakin kissakivan sängy. Joo, se heti meni sinne nukkumaan. Pistäkö seuraava? Seuraava. All right, ja nyt on sitten täyte ja ensimmäinen päällystämisvaihe. Eli nyt on ruvettu läträämään sillä puuliimalla. Vähän syvimpiä saumoja on yrittänyt sillä puuliimalla täyttää. Ja sitten tuo puuliima antaa foamille kestävämmän pinnan. Se vähän joustaakin. Ja siihen sitten maali menee paljon paremmin päälle. Epäfoamin kanssa on se, että se kannattaa koko pinta kuuma-ilmapuhaltimella käsitellä. Ja sitten on helppo vaikka plastidipillä spreijata päälle. Joihinkin paikkoihin minä pistin akryylimassaa. Se täytti joitakin koloja aika hyvin, mutta en silloin tiennyt oikein kunnolla, oli vaan, että tää on ihan ärsyttävä materiaali. Mut sitten kaveri vasta varmaan puoli vuotta siitä, kun mä tämän tein. Miksi sä et levittänyt ja tasoittanut sitä akryylimassaa saippuavedellä? Joo, miksiköhän ei? Kiva kuulla tää vasta nyt. Mutta eri kepperikin jotenkuten. Mutta nyt on oppinut sen, että akryylimassalla on hyvä täyttää. Joo, ja pitää antaa sitten kuivumisaikaa aika reilusti, että antaa kuivua kunnolla ennen kuin tekee uutta kerrosta. Että varmaan ehkä 3-4 kerrosta on aika hyvä eri kepperin kanssa. Voi kokeilla myös sitä plastidippiä. Se on sellaista spreitä, joka jättää semmoisen kumimaisen pinnan, joustaa ja suojaa. Ja se on helppo sitten repiä pois se plastidippi, jos ei miellytäkään. No niin, ja nyt on sitten se kessoamisvaihe. Minä sain kuulla, että kesso antaa kans hyvän pinnan ja täyttää joitakin koloja. No ei se oikein tahtonut toimia, sitä sai läträtä ihan hirvittävästi, että se alkoi edes jonkin verran peittää. Mutta se oli ihan ok pintamateriaali. Kessussa on vaan se, että kun se sitä läträät, annat sen kuivua kunnolla ja sitten hiomapaperilla hiot sen sileäksi, koska siitä tulee röpöliääne siitä pinnasta. Ja se, minkä mä opin kantapään kautta kessussa tämän suhteen, on se, että kesso murenee aika helposti. Eli taas yksi syy, miksi suosittelen nyt sitä plastidippiä enemmän, on se, että se ei ainakaan ala murentua. Mä oon saanut nyt aika paljon vedenkestävällä puuliimalla korjailla tiettyjä paikkoja, kun on alkanut vähän semmoisissa kohdissa, missä on enemmän osat liikkuu ja hinkkaa toisiaan, niin ne alkaa niistä kohta murentua. Mutta Patledamage on aina, se tekee Space Marinesta tyylikkäämmän ja kenestä tahansa Armor-ossaajasta tyylikkäämmän näköinen, kun on vähän Patledamagea. Seuraa. No niin, siinä sitten taas vähän käsiä sovitellaan ja nyt on jo, tässä on, nyt ei mulla ei ollut kuvaa siitä, kun mä olin mustalla pohjaspreillä pohjamaalannut. Mutta niin kuin mä sanoin, niin niitä spraypurkkeja meni ihan hitsisti. Siihen kannattaa varautua, joten aikaa ja rahaa tässäkin. Että ei heti itseänsä maksa köyhäksi. Korjaan köyhemmäksi. Eli tuossa nyt on tämä pääväri maalattu. Ja sitten tuossa kuvassa onkin jo vähän näitä syvennyksiä ja vähän jotain yksityiskohtia alkanut maalaamaan. Ja hanskojakin jo ruvennut kasaamaan. Hanskat on vanhaa junioriluokan jääkiekkohanskan pohja. Joo, puhuinpa tosi selkeästi. All right. Eipä kai tuossa. No niin, ja nyt sitten onkin alettu ruvella maalaamaan enemmän näitä yksityiskohtia. Niin noissa mä oon käyttänyt akryylimaalia. Se on tosi hyvää, edullista ja yllättävän riittosaakin. Olen joihinkin kohtiin käyttänyt myös miniatyyrimaaleja, eli just näitä maaleja, mihin piennosmalleihin ja vaarhamelukkoihin käytetään. Esimerkiksi just se metallimaali, mitä mä oon noihin jääpuikkoihin käyttänyt, on just fikumaali. Ja nuo yksityiskohdat on sitten ohuemmasta vaahtomuovista, semmoinen
Sitä mä oon käyttänyt noihin yksityiskohtiin. Joo, se. No niin, ja nyt on kaikki osat maalattu, yksityiskohtia myöten, maalasin vähän pakledamakea. Sitten lakkaaminen. Lakassa kannattaa olla tarkka, älkää tehkö samaa mokaa mikä minä, että minä ostin halpislakkaa. No, sain kauhean sätkyyn, kun huomasin, että ei vitsi, että täällähän jossakin kohtaa maalipinta lohkeilee, mutta sain onneksi korjattua. No kyllähän tää jo tämmösiä aitoja kulumia on sanottu mun puku, mutta siis tuossakin näkyy nuo metallikohat, niin ne on sitä itse maalaamaa taisteludamakea. Sen mä oon tehnyt niin. Joo, no se riippuu minkälaista taisteludamakea sä haluat jättää. Että jos sä haluat vaikka, että sitä olisi yritetty joku ison monsterin kynsi on kraapassu, niin sä leikkaamalla vähän vuolat semmoset siistin näköiset kynnenjäljet. Tuommoinen lommo on sitten vähän semmoinen, että se varmaan pitää kasaamalla tehdä. Että jos mä nyt tekisin tähän pakledamaken näin, niin se olisikin sitten se osa rikki. Eli se varmaan tuommoiset lommot pitää varmaan ehkä suosittelen rakentamalla. Kuuma ilma puhaltimella. Tai kuuma ilma puhallin. Ja sitten vähän painaa. Hyvä. Tuosta mä tosiaan, tuo unohtikin mainita. Anteeksi kun mä hypin vähän laidasta laitaan, mutta kun kaikkea ei voi muistaa. Kaikista helpointa, mä en tässä sitä hoksannut. Mulla oli aika tuskaa näitä osia taivutella ja saada ne pidettyä muodossa. Mutta kuuma ilma puhallin ja hellan liesi. Ne on hyviä kavereita tässä, koska kun solumuovia ja foamia kun sä lämmität, sä pystyt sitä taivuttaa helposti. Ja pidät siinä taivetussa muodossa hetken aikaa, niin se sitten siinä kun se viilenee, niin se samalla jähmettyy ja jää siihen muotoon. Sä voit tehdä saman uudelleen ja uudelleen, kun sä saat sen siihen muotoon, minkä sä haluat. Tuo oli hyvä. Hyvä, kun tuo tuli puheeksi. Kaikkea, kun ei taho muista. No niin, siinä sitten jo on tässä jo vähän niin. Sä et säästy ompelulta, kun sä rupeat armorkosseja tekemään. Joudut väkisinkin ompelemaan, koska mä joudun ompelemaan nämä osat yhteen. Ja se oli hyvin riesavainen homma, koska koetapa saada se käsi tänne juuri tuossa kohtaa, noin, nyt täältä neula. No voi hitsi, sinne se neula nyt jäi. Missä se, ai, tuossa. Mennäänpä laittaa laastari. Ja tässä nyt onkin minun tämän vuoden työprojekti Halokossi. Kattonut, että jos Spartaneilla on sen armorin alla myös semmonen alusarmori, niin mä oon ompelemalla niin tehnyt yksityiskohdat siihen alusarmoriin. Joo, oot sä oikees, on mulla hyvän näköinen perse. Minä oot kanssa niihin nappien ympärillä on minulla se lisäytyy. Joo, ja sitten tässä halopuvussa, miten nämä armorpalat pysyy puvussa kiinni, niin mä oon käyttänyt neppareita. Liimannut nepparit kankaaseen, sitten nepparikohdasta liimannut siihen pukuun kiinni ja sitten vielä vahvuus ompeltu, että varmasti pysyy nepparit kiinni. Tässä mä oon käyttänyt joustavaa kangasta, koska tässä on paljon liikkumista ja rasitusta, niin joustava kangas venyy, antaa periksi, ei tarvitse pelätä, että tulee riksiläksi ääniä. Ja tosi vahvoja, tosi monta kerrosta kannattaa ommella, että ihan varmasti pysyy osat toisissaan kiinni. Foami on nimittäin semmoista, että kannattaa siinäkin olla varovainen, että jos sä liikaa kiristät sitä lankaa, niin se lanka repeää sen solumuovin läpi. Mutta kun sitä on tarpeeksi paljon sitä lankaa, niin se ei nyt ala leikkimään mitään fysiikan professoria, mutta jotain fysiikkaan liittyvää, että se rasitus jakaantuu tasaisesti, kun on reilusti lankaa ja reilusti ommelta. Jotain sinne päin. Seuraava.
Space Marineet on semmosia hervottoman isoja kavereita, että niillä pitää olla hervoton kokoinen kanottikengät. No, mä en tiedä mitä kokoa nää on, onko nää nyt koko 65 vai 70, mutta ei 4-3 tänne tämmösenään mahdu, niin piti pistää täytteet sisälle, että mahtuu toiset jalkineet sisälle. Mä oon tehnyt tämän kengän 2 osaan ihan sen takia, että on vähän liikkuvuutta ja vähän pystyy jotenkin kävelemään edes hyvin. Ja kengän pohjana mä oon käyttänyt automattoa. Toimii. Helppo leikata, helppo käsitellä, helppo liimata. Superliima, pikaliima riittää. Kuuma liima ei tahdo oikein tässä suhteessa toimia, niin pikaliimaa. Se toimii. Ja edullinen ratkaisu. Ja sitten mulla oli iso pähkinä, että mitenkä mä nämä hartiasuojat kiinnitän. No mä käytin samaa jippoa, mitä mä oon käyttänyt mun Army of Two ja Juggernaut Kossissa. Klipsit. Halvat, simppelit ja vastakappaleet on täällä. Ennen kuin vaihdetaan, niin tuohon, kun nää sen pikaliiman mainittit, niin älkää visiiriin kun kiinnitätte, älkää missään nimessä käyttäkö pikaliimaa siinä. Saiko kaikki? Kuulitteko? Eli älkää niihin linssiin ja visiiriin käyttäkö sitä pikaliimaa, koska se voi. Se on entinen sen jälkeen. Se voi olla entinen. Tai jos käytätte, niin olkaa tarkkana, ettei se leviä liikaa. Kukin tyylillään se ja tavallaan miten itse parhaaksi näkee. Siinä on. Kato. No niin. Sitten onkin puku valmis ja sitten mentiin vähän fotosuuttailemaan. Tuo oikeanpuolinen kuva viime vuoden elokuulla Koitelinkoski. Se on aivan mahtava fotosuuttailupaikka. Aivan sama minkälainen kossi tai hahmo sulla on. Käykää ihmeessä siellä varsinkin kesän aikaan ja syksyllä. Kysymys? Hyvä kysymys. Joo, mä oon asunut Oulussa vuodesta 2010 lähtien, mutta mä en oo syntyperältään täältä. Mä oon sieltä Härmähäjyjen Landiasta, eli Seinäjoelta. Niin kuin mä tuossa kun joku tuli, että josta kummakon olisi Seinäjoella, niin tää konin nimi olisi Pöyrökon. Monista syistä muutin tänne Seinäjoelta Ouluun, koska no okei, mä voin kertoa tämänkin, koska mä oon avoin enkä häpeä menneisyyttä, niin mä muutin Seinäjoelta pois 23-vuotiaana. Miksi? Mua oli siellä kiusattu 20 vuotta. Alkoi vähän mitta tulla täyteen. Ja samoin se seinäjokelaisten asenne, suurin osa mun kavereistakin oli, että joo, tehdään kunnon koska, oh yeah, ruvetaan softaa tekee kaikkea. Ja sitten ne on, niin. Minulle Seinäjoki on vähän semmonen mehilandia. No kaikki, jos verrataan Oulua Seinäjokeen, niin mun mielestä että Oulu on paratiisi. No, rupee hengailemaan meidän kanssa, niin kyllä alat nauttia elämästä enemmän ja pääset siitä me-asenteesta pakoon. All right. Joo, pitäisi jatkaa. Jep. Onko meillä vielä aikaa kuin? On tässä 25 minuuttia. Wow. Erinomaista. Ja tässä Onko kaikki pysynyt kärryillä? Toistaiseksi. No niin, eli vielä minä voin jossain kämmästä. Hyvä. Okei, jatketaanpa se eteenpäin. Sulla tosiaan tuossa oikeassa kuvassa on ne ledit päällä. Joo, on. Ledit on tuossa oikeassa kuvassa päällä. No sen mukaan mä tein, että mä olisin voinut ottaa punaiset ledit valkoisen sijasta, mutta ei nuo nyt niin kököt oo. Kannattaa seurata teille vihjeeksi, niin kuin mä tässäkin kun esittelin, että 30-vuotias eikä osaa vieläkään puhua. Niin. Hommatkaa samanväriset ledit kuin minkä värinen se kalvo on, niin ei tule tuollaista efektiä, mikä tuossa kypärässä on. Mutta
ensimmäinen mörssäri tai vielä isompi mörssaripuku. Niin, nyt me ollaan vanhat kossit jäljellä, niin tulee ne Niin. muut mörssärit. No niin, vanhat kossit. Joo. Okei, hyvä. Nyt sitten pääsette näkemään minun vanhoja kosseja, no tuo minä sanonkin. Nyyrokit jalassa. Joo. Olisit voinut ehkä hommata joku kunnon maiharit, mutta kun minä olin köyhä opiskelija ja hyvin pihi, minulla oli pari hassua viikkoa aikaa tehdä Animecon 2009 tämä kossi, niin jostain piti tinkiä. No joo, mä tykkäsin nyyrokeista ihan sikapaljon niihin aikoihin, niin sen takia. Powerfisti. Siis tämä on Warhammer 40 semmonen Imperiumin kaartilainen veteraanikessu. Piti olla joku Death Corps of Greed, mutta tuo meni vähän sinne. No joo. Fisti on ylläri jääkiekko hanska, josta on otettu molemmista hanskoista ne suojapalat, liimattu päällekkäin ja sitten ankara kerros Jeesus-teippiä ympärille. Ja tuo letku on muistaakseni vanhasta pesukoneesta. Ja nuo mahtavat armorit onkin tosiaan vanhat jääkiekkosuojat myös. Ja varustellekasta ostetut kaasunaamari ja pelti potta. Maalasin vaan sapluunan avulla tuommoisen Imperiumin logon sinne sun tänne, mutta tuo poltpistooli, sääli että se meni mulla rikki ja joutui roskikseen, koska sen mä tein puusta. Ja se oli aika hyvä. Ihan onnistunut ensimmäiseksi propiksi. Se olisi voinut toki olla isompi, mutta ei siinä. Ja jotakin varustellekaan häröjuttuja ja Isse on militarihöyppä, niin kyllä mä senkin komerosta jotain käyttiskauttavaraa löysin. Se on. No niin. Ja jälleen kerran jatketaan Warhammer-teemalla. Imperial Guardin Stormtrooper, eli semmonen jämptimpää armoria. No, armoria mä en tehnyt itse. Olin sen verran ihastun tuohon varustellekalla myynnissä olevaan mellakkapukuun. Ajattelin, että se oli siinä. No, propin mä tein itse. Sekin oli tehty puusta ja kasteluletkua käyttänyt tuon virtalähteenä ja nuo muutkin, no nyt mä oon jopa kunnon maiharitkin hoksannut ostaa. Ei enää langettu nyyrokkeihin. Ja hitsauslasit, respiraattori, hengityssuoja, kypärän sain joltakin kaverilta, maalasin mustaksi ja vähän kyhäsin plastikaartista ja puusta siihen jotain vähän stifimäisempää. Mut tuo oli toinen kossi 2010. Elikkä olkaa itsellenne armollisia, olkaa kärsivällisiä, antakaa aikaa ja mahdollisuuksia näiden kossien suhteen. No siinä on se. No niin. Ja nyt taas mentiin askelta pykälä taas vähän korkeammalle. Mä sain inspiraation Army of Two-pelistä. Tää on vähän semmonen oma hahmo. Muistuttaa Army of Two-tyyppejä, jos joku on Army of Two-pelejä pelannut. Okei. Harrastan myös airsoftaamista, niin siksi nuo airsoftaamisesta napattu nuo kearit, propit, sun muut. Mutta nyt vähän kokeilin jotain uutta. Okei, ei siinä mitään. Taas käytin vanhoja jääkiekkosuojia, mutta tällä kertaa minä tajusin sentään ommella jotain niiden päälle, eli maastokuvio tuo kangasta. Ja hyvän näköistä tuli, omasta mielestä. Kyllä tuo toimii hyvin jonkinlaiseksi kossiksi ja ehkä jopa... Entäs tuo noin kalamerellä suoja, missä on? Hyvä kysymys. Se on... Mistähän mä oon tullut muuten teille? Onko se siitä Ritilästä? Ei kun se on Jukkernaut-kossissa. Tuossa on varmaan jotain... Tuo pehmeämpi tuo. Tuossa on varmaan jotain jääkiekkovarustetta tuossa on, jonka mä oon vaan pistänyt tuommoiseksi kaulan ympärille ja ommellut.
mä en tuolloin vielä tiennyt solumuovista vielä mitään. Niin sitten käytin kirppareita hyödyksi. Seuraava. No niin, ja sitten mä halusin kehittää tuota vähän pari astetta tuossa. Niin sama armiostuukossi, mutta vähän päivitin. Elikkä nyt mä tein, no okei, tässäkin käyttänyt vähän jääkiekkosuojia, mutta päällystänyt solumuovilla ja sitten ommellut keinonahkaa. Ja ompelemalla on myös saanut sitten noita kuvioita ja yksityiskohtia. Ja Airsoft-gearia taas yllättäen, mutta tuo hahmo nyt sopii. Army of Two ykkösestä Elliot Seiden Heavy Gearissa. Ja tämä selvästikin on parannettu versio, tämä oikeanpuoleinen. Mä vähän päivitin. Kaulasuojuksenkin tein nyt tuossa foamista, eli samanlaista solumuovia mitä tuossakin, mutta ompelin vaan päälle, koska mä en muuta vaihtoehtoa oikein tiennyt. Seuraava. Okei, tämä on semmonen. Tässä on kaksi mun hyvää ystävää, joka kans kossaa. Toinen on Turusta ja tuo keskimmäinen on justiinsa Turusta ja tuo Kai Kiske on Seinäjoelta. Ja mä oon tuossa, joka ihmettelee tuota miekkaa. No tuossa mä oon enimmäkseen käyttänyt mun mustia Airsoft-varusteita. Ja ostin Piltemästä halvalla semmosen moottoripyöräilin takin. Ompelin siihen sitten taktisen liivin taskuja. Ja mä en hirveästi tuosta kossista tykkää, koska se tuntui kevyeltä. Mulla oli semmonen olo, että mä oon ihan alasti. Mä oon Armor Kossaa jo viimeiseen hengenvetoon ja viimeiseen veden pisaraan. Saa nähdä miltä musta tuntuu, kun mä pistän Tuomosen hallokossin seuraavaksi. Mä pistin tuohon jo tuon seuraava, että no niin. tuntui liian alasti. Ja tässä vuoden 2013 käsi ylös, joka tunnistaa. 1. Pari tyyppiä selvästikin pelaa Call of Dutya. Joo, eli Call of Duty Modern Warfare 3 Jukkernautti. Kaveri heitti haasteen, että tehdään Jukkernaut-kossit. Okei, tehdään vaan. En oo kyllä koskaan Call of Dutyä pelannut, mutta sama se. Hienoja hahmoja. Eli jälleen kerran solumuovia tuo kaulus, mutta nyt mä käytin grilliverkkoa, koska mä en tajunnut vieläkään, että sitä voi lämmittämällä saada parempaan muotoon. Niin ostinpa grilliverkkoa ja sitä taivutin, että pysyy tuo muoto. Se tuli aika painava. Hartiasuojat on hauska. Käytin siinäkin solumuovia, mutta käytin myös poolikulhoa. Poolikulho. Tapa ystäväni Sala. Ja näin sain nuo hartiasuojat tehtyä. Ja sovelsin yllättäen taas minun Airsoft-kamppeita ja sovelsin myös vanhoja kossimatskuja. Eli tässä kossaamisessa ja armorien tekemisessä kierrätyskin on aika all right. Ja muistakaa, oli sitten talvi, oli sitten kesä, koneissa kun olette ja teillä on armorkossit päällä, juokaa vettä. Kuuma tulo, se on selvä. Mutta jos haluatte välttää lämpöhalvauksen ja nesteen hukan, ihan tosissaan juokaa sitä vettä. En mä huvikseni tätä juomareppua tässä puskaa. Totesin vaan, että tää on paljon parempi tapa kuin ojentaa aina juomasari, että hei juomista tähän. Soveltakaa, juokaa nestettä. Paljonko on aikaa vielä? Vielä tässä on 10 minuuttia. No hyvä olisi alkaa lopettelemaan jo nyt, että jää seuraavilla aikaa mikä tässä nyt on tulossa. Eipä tässä ole kuin tämä ja yksi ja että... No niin, ja siinä onkin sitten näette minkälaista mulla on seuraavaksi työn alla. Kuka teistä on tulossa Draconiin tänään? Tänään. Siis tänä vuonna. Ei tänään, vaan tänä vuonna. Tänä syksynä. Muutama teistä. Okei. Tuo on tarkoitus olla siihen mennessä valmis. Kiitos teille kaikille.
jos on nyt kysyttävää, niin Tai sitten myöhemmin tulee kysymään. tai sitten myöhemmin. Sun täytyy pistää tuo päälle. Nyt Päästään tässä pistän takaisin vermeet päälle, niin nyt apulaiset pääsette näkemään minkälainen säätö tämän pukemisen kanssa on. Joo. Joo, siis kun saatte nostaa ylös. Tai se saa itse tästä. Tää on kotona paljon helpompaa, kun tää voi tehdä sängyn päällä. Joo, mä otin sen oman. Kiitoksia. Joo, ei mitään. Sanon tämän ihan nyt rehellisesti, että olisin hyvin suuressa pulassa tämän puvun kanssa, jos olisin sinkku. Suur kiitos teille. Toivottavasti näistä neuvoista oli apua. Saan esittää kysymyksen. Anna palaa. Elikkä, kun pitää olla vähän sellainen välttämättä, ettei ole lankaa esimerkiksi autotalli tai palasto, niin se voi esimerkiksi tehdä näitä spraymausta. Onko mitään sellaista suositustavaa, että jos asuu esimerkiksi vuokrausmaasta, missä sen kannattaisi tehdä? Hyvä kysymys. Mä itse asun semmoisessa kerrostalossa. Meilläkään ei oo mitään. Meillä on 54 neliöinen kaksio. Mä oon nämä kasausjutut sun muut tehnyt olttarin lattialla. Mut mä oon sitten mennyt ihan jonnekin muualle spreijailemaan, kun on ollut hyvä sää. Esimerkiksi ulos. Ulos vaikkapa. Kannattaa siihen spreijausalueelle laittaa hyvät pressut tai jotain tämmöistä, että ei ihan sotke. Ja suosittelen spreijaukseen myös hengityssuojainta, ettei tuu höpöholta. Mistä sut saa kiinni, jos tarvii neuvoja tai mitä suosittelet, mistä kannattaa etsiä neuvoja? Okei, jos jollakin on semmoista, että haluaa ottaa tämän jälkeen minun yhteyttä, minulla on Sheriffs Anvilin Facebook- ja YouTube-kanavaan ja myös minun sähköposti käyntikorttina, niin minulta saatte sitten käyntikortin, jos haluatte. Ja tosiaan omat kokemukset ja ohjeet ja neuvot, mitä mä oon saanut kokeneemmilta, on nyt teille välitetty eteenpäin. Toivottavasti näen teillä hienoja, upeita Armor-kosseja. Kiitos vielä kerran.